Noin, eli katsotaan esimerkki. Annetaan 2 pistettä. Suora kulkee pisteiden A ja B kautta. Piirretään tänne X, Y. Piste A on -2 X-koordinaatti ja 7 Y-koordinaatti. Se on jossain tuolla. B 6 ja 1 on tässä. Näin. Ja sitten suora näiden pisteiden kautta. Eli sen takia on hyvä piirtää suoraan, että näkee, että kulmakertoimeksi pitäisi tulla negatiivinen. Siinä on suora. Kysytään mikä on suoran yhtälö. Eli lasketaan kulmakerroin. K, eli Yn muutos jaettuna